Hyvää alkavaa syksyä, rakkaat Omnian opettajat ja kouluttajat. Tänä syksynä pääsemme vahvistamaan digitaitoja yhdessä Omnian MOOC-verkkokursseilla. MOOC, se on lyhenne sanoista Massive Open Online Course, ja se on uuden tyyppinen verkkokurssi. Omnian MOOCit ovat niin sanottuja C-MOOCkeja, eli yhteisöllisiä verkkokursseja. Sinun oma toimintasi osallistujana, oma osaaminen ja tavoitteet ja tietysti ajatusten ja kokemusten jakaminen, ne ovat kurssien selkärankaa. Työpaikkaohjaaja MOOC on sinulle, joka haluat perehtyä työelämäjaksojen käytänteisiin, ohjaamiseen, arviointiin ja saada siitä myös opetushallituksen tutkintotodistuksen. Tule mukaan syyskuun 14. päivää alkavaan työpaikkaohjaaja MOOCiin. Kun haluat ottaa haltuun Omnian Office 365 verkko-ominaisuudet opetuksessa, tule mukaan lokakuun 24. päivä alkavaan MOOCiin. Jaetaan siellä hyvät Office-käytännöt yhdessä. Oppiminen tapahtuu monenlaisissa ympäristöissä ja oppimisen tukena voi käyttää mobiililaitteita. Tule mukaan mobiilioppimisen MOOCiin, joka alkaa marraskuun lopussa. Omnian MOOCit jatkuvat myös vuodenvaihteen jälkeen. Silloin tulee tarjolle ohjaus verkossa, arviointi verkossa sekä digitaalinen tarinankerronta. Katso lisätiedot ja ilmoittaudu osoitteessa oppiva.omnia.fi/MOOCit.